Haluan puhua teille tänään siitä, kuinka uusi elämä alkaa uudella näkökulmalla. Meillä kaikilla on tarina siitä, miten näemme itsemme ja miten näemme tulevaisuutemme. Se tulee siitä, miten meidät on kasvatettu, mitä ihmiset ovat sanoneet menestyksistämme, epäonnistumisistamme. Joillekin ihmisille heidän tarinansa on negatiivinen. Minua on satutettu liikaa. En voisi koskaan rakastaa uudelleen. Olen epäedullisessa asemassa. En voisi koskaan olla menestyksekäs. Minulla on suuria unelmia, mutta haluan lahjakkuutta, haluan kokemusta. Tiedätkö, mikä estää sinua, sinun tarinasi? Sinua rajoittaa se, mitä kerrot itsestäsi. Se, mitä uskot itsestäsi, miten näet olosuhteesi. Kirjoittamasi tarina ohittaa sen, mitä kukaan muu sanoo. Se on voimakkaampi kuin tosiasiat. Voimakkaampi kuin tosiasiat. Voit olla uskomattoman lahjakas, sinulla voi olla mahtava persoonallisuus, mutta jos kerrot itsellesi olevasi keskinkertainen, ettei sinulla ole paljon annettavaa maailmalle, lahjasi eivät toimi niin kuin niiden pitäisi toimia. Jumala sanoo, että hänellä on armoa virheillesi, että hän ei pidä menneisyyttäsi sinua vastaan. Mutta jos kerrot itsellesi, että olet menettänyt mahdollisuutesi, olet mokannut liian monta kertaa ja elät katumuksessa, tulet menettämään ne uudet asiat, jotka Jumalalla on varattuna. Estääkö tarina, jota kerrot itsellesi, sinua nousemasta korkeammalle? Miksi et kertoisi itsellesi uutta tarinaa? Katso itseäsi Jumalan näkökulmasta. Raamattu sanoo, Jumala on uskosi alkaja ja täyttäjä. Hän on kirjoittaja. Psalmi 39 jae 16 sanoo, kaikki päivämme olivat kirjoitetut ennen kuin synnyit. Jumala on jo kirjoittanut tarinasi. Avain on saada tarinasi linjaan Jumalan tarinan kanssa. Jumala sanoo, että hänen suunnitelmansa sinua varten ovat hyviä, antaakseen sinulle tulevaisuuden ja toivon. Hän kutsuu sinua mestariteokseksi, arvokkaaksi, voittajaksi, selviytyjäksi. Hän sanoi, se mikä oli tarkoitettu vahingoksi, hän kääntää eduksesi. Kokenut huonoja aikoja, epäreiluja asioita. Vihollinen haluaisi muuttaa tarinaasi. Hän haluaisi kirjoittaa uudelleen sen, mitä Jumala sanoo sinusta. Sinun täytyy ottaa kynä takaisin ja yliviivata kaikki nuo valheet ja kertoa itsellesi uusi tarina. Jumala sanoo, että hänellä on kauneutta noille tuhkille. Hän maksaa sinulle takaisin noista vääryyksistä. Et olisi elossa, ellei hänellä olisi jotain hyvää edessäsi. Älä kerro itsellesi, ettet koskaan tule menestymään, ettet koskaan pääse veloista, ettet koskaan tapaa oikeaa henkilöä elämässäsi. Kerro itsellesi uusi tarina. Olen tehty Jumalan kuvaksi ja kaltaiseksi. Olen kruunattu suosiolla. Olen mestariteos. Minussa on suuruutta. Se, mihin kosken menestyy ja onnistuu. Siunaukset jahtaavat minua. Viimeiset päiväni ovat parempia kuin ensimmäiset päiväni. Tämä on se tarina, jonka Jumala on kirjoittanut sinusta. Onko tarinasi ristiriidassa hänen tarinansa kanssa? Oletko antanut ihmisten, olosuhteiden, epäilyn, negatiivisuuden kirjoittaa tarinasi uudelleen? Älä anna jonkun toisen tulla tarinasi kirjoittajaksi. Ota se kynä takaisin ja kerro itsellesi se tarina, jonka Jumala on sinulle tarkoittanut. Sananlaskujen luvussa 4 jae 23 sanotaan, ole varovainen, miten ajattelet, sillä ajatuksesi ohjaavat elämääsi. Tarina asettaa rajat elämällesi. Jumala tuli Mooseksen luo, kun hän oli asunut autiomaassa 40 vuotta ja sanoi, Mooses, mene sanomaan Faraolle, että hän vapauttaa kansani. Mooses sanoi, Jumala, en voi seistä Faraon edessä. Minä änkytän, minulla on ongelma puheeni kanssa. Tiedäthän, etten puhu hyvin. Jumala sanoi, Mooses, kuka teki kielesi? Kuka teki suusi? Luuletko, että Jumala pyytäisi sinua tekemään jotain antamatta sinulle kykyä tehdä se? Luuletko, että hän valitsisi sinut olemaan täällä, juuri tällä hetkellä historiassa, antamatta sinulle kaikkea, mitä tarvitset elääksesi voitokasta elämää, voittaaksesi esteet, jättääksesi perheesi parempaan tilaan kuin ennen? Mikä oli ongelma? Mooseksella oli väärä tarina. Hän kertoi itselleen, että mä oon epäpätevä, mä oon epäedullisessa asemassa, mulla on nämä rajoitukset.
Tarina, johon uskot, on tarina, joka tulee toteutumaan. Joten kun kerrot, mitä Jumala ei voi tehdä, Jumala, mien voi parantua. Näin raportin. En voi perustaa omaa yritystäni. En ole niin lahjakas. En voi tehdä mitään merkittävää. Tulen väärästä perheestä. Jumala sanoo sinulle, mitä hän sanoi Moosekselle. Kuka teki sinut? Kuka kirjoitti tarinasi? Kuka antoi sinulle lahjasi? Kuka valitsi sinut perheestäsi? Kuka järjesti hyvät mahdollisuudet? Kuka suunnitteli päiväsi? Universumin luoja, Jumala, joka puhui maailman olemassaoloon. Hän on sinun kirjoittajasi. Hän on kirjoittanut tarinasi. Et elä elämääsi yksin. Palaa siihen, mitä hän sanoo sinusta. Kiinnitä huomiota tarinaan, jota kerrot itsellesi. Palaa siihen, mitä Jumala on laittanut sydämeesi. Hän haluaa, että unelmoit jälleen, uskot jälleen, rakastat jälleen. Älä anna väärän tarinan rajoittaa kohtaloasi. Älä usko siihen valheeseen, joka sanoo, elä vain sairauden kanssa, elä masennuksen kanssa. En koskaan parane, en koskaan pääse yliopistoon, en koskaan tapaa oikeaa henkilöä. Annan vain elämän kulkea ohitseni. Kerro itsellesi uusi tarina. Voit yhä saavuttaa unelmasi. Voit yhä parantua, yhä tavata jonkun mahtavan, yhä saavuttaa uusia tasoja elämässäsi. Poista se vanha tarina. Pääse eroon siitä rajoittavasta ajattelusta. Se on se, mikä estää sinua. Uudet asiat, jotka Jumalalla on varattuna sinulle. Se on se virhe, jonka israelilaiset tekivät. Jumala vapautti heidät orjuudesta, jakoi Punaisen meren ja vei heidät kohti luvattua maata. Se oli mahtava päivä. Heidän unelmansa olivat toteutumassa. He olivat vihdoin vapaita. Mutta ongelma oli, että he näkivät itsensä aina entisinä orjina epäedullisessa asemassa. Olemme kokeneet liikaa. Joka kerta kun he kohtasivat vastustusta, he valittivat, he pelkäsivät. Luvatun maan äärellä Jumala kertoi heille, että hän antaisi heille voiton. Mutta he sanoivat, Mooses, ihmiset ovat liian suuria. Meillä ei ole mahdollisuutta, mennään takaisin Egyptiin. Mennään takaisin orjiksi. Huomaa, kuinka voimakas väärä tarina on. Oltuaan orjuudessa, kaltoinkohdeltuina, hyväksikäytettyinä, he sanoivat, haluamme palata samaan ympäristöön. He lähtivät Egyptistä, mutta Egypti ei koskaan lähtenyt heistä. Jos et muuta tarinaa, jota kerrot itsellesi, palaat asioihin, jotka eivät ole järkeviä. Jumala vapautti heidät Faraosta. Hän toi vettä kalliosta. He olivat nähneet omin silmin hänen mahtavan voimansa. Näytti niin loogiselta, niin helpolta heille sanoa, tämä on uusi päivä. Jumala on tehnyt suuria asioita. Olemme vapaita. Mennään luvattuun maahan. Sen sijaan he pitivät kiinni orjuusmielialasta. Tarina, jonka he kertoivat itselleen oli, meidät tullaan aina voittamaan. Se on meidän osamme elämässä. Mutta pidän siitä, että näiden israelilaisten lapset kertoivat itselleen toisenlaisen tarinan. Heidän asenteensa oli, olemme nähneet kärsimystä, kaltoinkohtelua, vaeltamista autiomaassa. Se saattoi olla se, mitä vanhempamme hyväksyivät. Mutta se ei ole meidän osamme elämässä. Me aiomme mennä luvattuun maahan. Aiomme syödä hedelmiä. Aiomme asua taloissa, joita emme rakentaneet, ja nauttia siunauksista, jotka Jumala on meille varannut. Heidän vanhempansa näkivät itsensä entisinä orjina. Nämä lapset näkivät itsensä korkeimman Jumalan poikina ja tyttärinä, ei haittana, vaan kaikkivaltiaan Jumalan suosion ympäröiminä. Tässä yritän sanoa, että kun kerrot itsellesi toisenlaisen tarinan, että sinut on luotu Jumalan kuvaksi, olen älykäs, lahjakas, suosittu, viisas, luova. Tulet näkemään, kuinka uudet kohtalon tasot paljastuvat sinulle. Kerrothan itsellesi oikeanlaista tarinaa. Elätkö rajoittuneella ajattelutavalla sen vuoksi, miten sinut kasvatettiin tai millaisessa ympäristössä olet tällä hetkellä? Olen täällä kertomassa sinulle, että ovi on avoinna.
Jumalalla on mahtavia asioita tulevaisuudessa. Varmista, että tarinasi on linjassa hänen tarinansa kanssa, koska se tarina, jonka kerrot itsellesi, on se tarina, joka tulee toteutumaan elämässäsi. Jos teet näin, uskon ja julistan, että kuten israelilaisten lapset olet menossa luvattuun maahan, tulet näkemään Jumalan suosion ilmestyvän elämässäsi, voittamaan esteet, saavuttamaan unelmasi ja saavuttamaan kohtalosi täyteyden Jeesuksen nimessä. Ja jos otat sen vastaan, voitko sanoa aamen, aamen. Jumala siunatkoon sinua. Nähdään taas.